Hei kaikki teinit, tässä teidän oma teiniohjelmanne Teinibuumi. Minä olen Jarkko. Minä olen Osmo. Muistakaa läheisyys. Liikunta. Kirja. Pallo. Kotibileet on tulossa, mutta ei ole kaljaa. Ja sitä on myös vaikea hankkia, jos ei ole ikää. Se saattaa koitua esteeksi. Täällä meillä on Lassi Jorma studiossa finneineen näyttämässä, miten kaljaa saadaan kaupasta. Minä esitän myyjää, aina kohteliasta myyjää ja myyjillä on pipo. Hei Kloppi! Montas pulloa sulla on sitä kaljaa siellä? 100 pulloa. Aika paljon. Riittääkö ikä? Hähä! Mene repimään finnisi jonnekin muualle. Näin saattaa käydä, jos paperit ovat oikeat, mutta ikäähän voi aina muuttaa. Nyt vaihdamme paperit meidän itse tekemäämme väärennettyyn paperiin. Hei Kloppi! No? Paljon sulla on sitä kaljaa siellä? 100 pulloa. Aika paljon. Riittääkö ikä? Oho, sähän oot 65-vuotias ja lehmä. Mutta kyllä vesileima on oikea. Okei. Näin siis Lassi Jorma sai kaljet ja kotibileet voivat alkaa. Näitä väärennettyjä papereita voitte valmistaa meidän väärennyslaitteellamme, jonka saatte kun lähetätte rahaa meille tänne. Ja internetosoitteemme on www.teinibuumi.hyvinmenee.com. Hei hei, 2 viikon päästä nähdään. Hei!